Tervetuloa Storyfestien lauantaille tänään täällä paikalla ja siellä striimissä. Meillä on kuulkaa aika tämmöistä jännittävää tänään tarjolla. Meillä on Marko Hautala. Valitettavasti hän on nyt täysin etäyhteyden päässä tänne paikallaolijoillekin. Näkevät täältä kyllä Markon screeniltä ja te tuutte näkemään hänet aivan suoraan screeniltä siellä striimissä. Suomen Stephenkiniksikin tituleerattu Marko Hautala, ole hyvä. Kiitoksia, ja mä tosiaan nyt täältä puhun villasukat jalassa työhuoneestani itse asiassa. Mutta että niin olisi ollut hauska olla paikan päälläkin, mutta onneksi nykymaailmassa hoituu myös näin. Tuossa jo tituleerattiin mua Suomen Stephen Kingiksi. Mä ehkä siitäkin sanon muutaman sanan. Mulla on pikkusen sellainen ristiriitainen suhde siihen, mutta niin kuin kustantamo käyttää sitä ja sitä käytetään tämmöisenä. Ehkä olla suurelle yleisölle vähän kommunikoidaan, että mitä mä kirjoitan. Mä nyt laitan tosta esille muita mun teoksia. Ja sieltä varmaan sanotaan sit, jos ei mitään näy. Eli tuossa on käytännössä ne romaanit, mitä mä oon julkaissut. En tiedä, kuinka monelle on tuttuja. Ja mä en nyt silleen lähde näitä sisältöjä sen enemmän kuvailemaan, mutta sen mä voisin sanoa, että mulle itselle jokainen näistä kansikuvasta herättää välittömästi yhden mun jonkun elämän kauden tai jakson henki. Eli jossain määrin mä käsittelen tämän kauhutarinan kautta mun omaa elämääni ja kaikkia asioita, jotka just sillä hetkellä jollain lailla vaivaa tai jotka on ahdistavia tai niin edelleen. Tuossa ehkä huomaa, että jos lähdetään tuolta alhaalta, toi kirjoittuma on uudelleen julkaistu, mutta se on mun ihan ensimmäinen romaani pienkustantamolta vuonna 2002. Mutta sitten isolta kustantamolta tuli toi Itsevalaisevat. Ja sitten jos katsoo tuonne Unikoiraan asti, niin huomaa, että kansitaiteessa ehkä tulee semmoinen muutos selkeämmin siihen, että nämä on kauhutarinoita. Ja tämä liittyy semmoiseen muutokseen, mikä suomalaisessa kirjallisuudessa ehkä muuttui, että Suomeen tuli yhtäkkiä luvalliseksi ja jotenkin sallitukset, jotka voi olla myös kauhutarinoita. Tuossa on aika paljon noiden tapahtumapaikoissa, erityisesti tietysti tätä mun kotiseutua Vaasaa ja tätä saaristoa tästä läheltä. Kuokka mummo on ihan oikea urbaani legenda mun lapsuusmaisemista tuolta Vaasan lähiöistä Suvilahdesta. Kuiskaavassa tytössä on vanha Vaasan rauniota ja sitä vanhaa Vaasaa muutenkin. Leväluhta saattaa olla tuttu paikka, eli sinähän puhutaan tällaista niin kuin Etelä-Pohjanmaan erittäin merkittävästä arkeologisesta paikasta. Pimeän arkkitehti taas on tämmöinen, että vaikka se sijoittuu vaasalaiseen kerrostaloon, itse asiassa se mun niin kuin entiseen kotitaloon, kun tässä ihan perus 60-luvun kerrostaloon, niin mä veikkaan, ja tämä onkin ymmärretty kaikkialla Suomessa. Kaikki ihmiset, jotka on asunut kerrostalossa joskus, niin pystyy jotenkin siihen samaistumaan. Viimeisin teos on Kuolleiden valssi, ja tämä on mun ensimmäinen, tämä ei ole romaani, tämä on novellikokoelma. Siinä on 10 tarinaa, jossa periaatteessa, mä käyn periaatteessa läpi vähän niin kuin kauhun alalajeja. Ja tämä ei ole semmoinen retrospektiivi, että tässä on osa novelleista vanhoja, mutta mä halusin, että tämä on romaanimainen siinä mielessä, että jos tämä lukee alusta loppuun, niin lukija kulkee siinä tietyn matkan. Ja siellä on välillä hauskaa, siellä on välillä oikeasti ahdistavia juttuja. Sitten siellä on sellaista niin kuin leikittelyä tietyillä ideoilla ja sitten siellä käsitellään aika vakaviakin asioita. Et mä ajattelin sen jotenkin semmoisena niin kuin, voisiko nyt sanoa kummitusjunana, jossa mennään erilaisten asioiden läpi. Ja niin kuin aina mun mielestä kauhutarinoissa, niin siinä toivottavasti ihminen sen luettuaan ei ole minkään ahdistuksen vallassa, vaan tuntee jotenkin, että maailma on piirun verran avautunut enemmän. Eli mä otan tämän genren aika lailla vakavissani, se ei ole mulle mitään säikyttelyä, se ei ole mitään pelkkää tämmöistä niin kuin väkivaltaa tai mitään tämmöistä. Itse asiassa mun tarinoissa on aika vähän väkivaltaa lopulta. Sitten mä oon kirjoittanut myös lapsille. Lauri Luu ja Riivattu lukukoira ilmestyi viime vuonna. Tälle on tulossa myös jatkoa. Se ihan pikkusen viivästyi, mutta se tulee kyllä vielä tämän syksyn aikana. Tämä oli ihan uusi aluevaltaus mulle. Jos puhutaan, että mikä kauhukirjailija pelottaa, niin ainakin lastenkirjojen kirjoittaminen. Eli mä joudun käyttää tässä
sattumalta Lauri nimistä poikaa, joka oli kohdeyleisöä, ja hän samalla vähän kommentoi tätä tarinaa ja kertoi, että mikä toimii ja onko liian pelottavaa, onko, ja siis myöskin, että pitää olla se tarpeeksi pelottavaa, eli se pitää olla just siinä oikeassa kohdassa. Mutta tälle tosiaan tulee jatkoa. Mä oon tehnyt myös näiden romaanien novellikokoelman lastenkirjan lisäksi tällaisia pelkästään äänimuotoon kirjoitettuja tarinoita. Eli nämä on sillä lailla, niin perusajatus on se, että nämä olisi ääneen luettavia ja kuunneltavia tarinoita. Toi kaikki, mitä tahdot, on tullut myös painettuna. Mutta mun lähestymistapa näihin on semmoinen, että ne olisi niin kuunneltavissa. Ja niissä mä ehkä kokeilin vähän juttuja, semmoisia, mitä mä en välttämättä tee romaaneissani tai edes siinä novellikokoelmassa. Näitä oli siinä mielessä hauska tehdä. Mun romaaneja on käännetty. Tässä on vaan 3 versiota yhdestä romaanista, eli sitä Kuokkamummasta. Että se ilmestyi Yhdysvalloissa nimellä The Black Tongue, Saksassa Stumme Seelen, en osaa lausua saksaa. Ja Tsekeissä Baba Motyka nimellä, taas lausumiseni on luultavasti ihan mitä sattuu. Ja Tsekeissä mulla on jonkinmoinen ihan oikea semmoinen laajahko lukijakunta, eli mut kutsuttiin sinne, mä oon mennyt parin viikon päästä semmoiseen HorrorCon 2022 tapahtumaan, ja mä olen siellä kunniavieraana. Eli se on jännä, että jotkut näistä käännöksistä vaan katoo jonnekin, niistä ei kuulu ikinä mitään, mutta sitten jotkut alkaa itää ja alkaa oikeasti jossain maissa sit niinku luoda semmoista aitoa lukijakuntaa. Novelleista voisi kertoa yhden novellin hauskan tarinan, tai semmoisen, joka niin kuin mulle oli menestystarina. Eli mä julkaisin Varpaat-nimisessä itse toimittamassani novellikokoelmassa novellin nimeltä Valkoiset varpaat. Varpaat on se novelli. Ja mä kirjoitin se vähän pitkin hampain tuohon, kun vaimo sanoi, että kun sä kerran toimitat tämmöisen, jossa on kaikkea Satu Grönrussi, Anders Fageri Ruotsista, Sami Hilvo, Virpi Hämeen, Anttila, joka on muuten, mitä ihmiset ei välttämättä tiedä, hän on erityisesti aavetarinoiden ihan asiantuntija, niin että siihen pitäisi munkin sitten kirjoittaa jotain. Ja mä kirjoitin, siitä tuli ihan hyvä siitä novellista, vaikka sitä vähän väkisin aloin kirjoittaa, että se lähti vetää. Sitten tehtiin Brosi, tämä joka kuvittaa mun lastenkirjoja, niin hän teki sitä sarjakuvaversion. Sitten se käännettiin englanniksi, Sanna Terhon käännös, joka julkaistiin tällaisessa The Valancourt Book of World Horror Stories, se kansi on tossa. Eli se julkaistiin yhdysvaltalaisessa antologiassa ja sieltä se pääsi tämmöiseen Shirley Jackson Award -ehdokkaaksi. Mä en siis voittanut sitä, mutta se, että suomalainen tarina pääsee edes Shirley Jackson Award -ehdokkaaksi, niin se on jo loistava juttu. Eli tässä on myös se, että kirjailijatyöhön mun mielestä kuuluu tehdä kaikkea, tehdä joskus jopa vähän väkisin ja kokeilla erilaisia asioita ja sitten joskus joku juttu niistä. Suurin osa menee pöytälaatikkoon, niitä ei edes julkaista, sitten joskus joku juttu lähtee ikään kuin lentoon. Tämä voisin heittää tämmöiseksi, mä oon aika monta kertaa tästä puhunut, että Hesarissa oli, tässä oliko se viime vuonna tämmöinen kirjoitus, missä puhuttiin, että kaukokirjallisuuden lukeminen ei ole hyväksi peruskoululaiselle. Tämä liittyy siihen, että muun muassa toi mun Kuokkamummo-romaani on jossain äidinkielen oppikirjoissa semmoisena, ei tietenkään kenenkään pakko sitä lukea, mutta se on joku tämmöinen valinnainen kirja, jonka voi lukea. Ja tässä oli nyt sitten tämä tämmöinen aika vanha ajatus, että monet on saaneet vuosikymmenen kestävän elämää rajoittavan pelon kauhukirjallisuudesta ja elokuvista. Tämä on vähän semmoinen, se niinku äkkiseltään saattaisi kuulostaa, että jos vaikka 14-vuotias lukee jonkun kauhutarinan, niin se menee siitä, että tulee hirveän pelottava olo ja sitten alkaa nukkuminen pelottaa ja kaikkea. Me pystytään helposti luomaan tämmöinen mielikuva. Mä väitän, että on ihan väärin. Suurin, ihan niin kuin eittämättä suurin vaikutus kauhukirjallisuudella on se, että ihmiset, nuoret ihmiset ja vanhemmat ihmiset kykenee niiden avulla käsittelemään asioita, jotka on ahdistavia, jotka on jopa niin kuin sietämättömiä. Että jos sanotaan, että kauhukirjallisuus nyt aiheuttaisi jollekin jotain koko elämän kestäviä traumoja, ihan varmasti tämmöisiä löytyy. Kaikkea löytyy tässä monimutkaisessa maailmassa. Mutta mä väittäisin, että vaikka ikävä sana opettajalta aiheuttaa paljon enemmän
elinikäisiä traumoja ihmisille. Yhden vihaisen koiran tapaaminen aiheuttaa paljon enemmän elinikäisiä traumoja ihmisille. Siis se, että tässä niin kuin helposti katoaa se semmoinen taju, että mitä taide tekee. Se esittää meille semmoisia, koska kauhukirjallisuus ei luo sitä pelkoa. Se on meillä niin kuin sydämessä, niin kuin Poe sanoi. Kauhukirjallisuus on tapa käsitellä sitä pelkoa, ei luoda sitä. Ja mä väitän, että ne ihmiset, joille esimerkiksi kauhuelokuvat tai kauhukirjallisuudet on liikaa, niin he ei kerta kaikkiaan lue niitä tai katso niitä kauhuelokuvia. Mä uskon, että me ihmiset aika lailla hyvin, me hakeudutaan sen äärelle, minkä me tunnetaan, että mikä vahvistaa meitä, mikä laajentaa jotenkin meidän kykyä toimia maailmassa, mikä tekee meille elämän jotenkin helpommaksi. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, joka saattaa usein unohtua, kun puhutaan kauhukirjallisuudesta. Mutta jos katsotaan, että mistä siinä kauhussa nyt sitten niin kuin on kyse, mä menen tämän hyvin lyhyesti läpi. Tämähän on se ehkä semmoinen kuva, joka niin kuin kiteyttää sen, että miten yleensä kauhukirjallisuus ja kauhugenre ja elokuvat ja kaikki käsitetään. Eli tämä on tietysti Hitchcockin klassikko elokuvasta Psyko. Ja tämä ilme on tietysti niin kuin tämmöinen yleisinhimillinen ilme. Tämä löytyy meiltä kaikilta, ja itse asiassa se taitaa löytyä ainakin kaikilta kädellisiltä eläimiltä myös. Eli tämä ilme löytyy meistä, jos me vaikka tänä iltana kävellään jossain tuolla pimeällä metsäpolulla, ja sitten yhtäkkiä joku hyökkää sieltä ja säikäyttää meidät, niin jotain tämän tyyppistä tulee suurimman osan meistä kasvoille. Ja toi on kuulemma ihan niin kuin evoluution kannalta, evoluution kehittämä ilme. Väitetään, että kun silmät menee tolleen sirilleen, niin meidän näkökenttä laajenee sivuille vähän enemmän, eli me nähdään vähän enemmän, mitä tapahtuu. Sitten hampaiden paljastaminen, senhän voi ajatella, että se on semmoinen tapa, niin kuin millä yritetään säikäyttää hyökkääjä pois, niin kuin uhata sitä, joka meitä uhkaa. Ja sitten se, mitä me ei tuossa tietysti niin kuin aistita, on se huuto, joka laumaeläimen tapauksessa on varmaan aika semmoinen tarkoituksenmukainen, että jos tapahtuu jotain, että jos tulee joku hyökkääjä, joku peto tai muu, niin se ääni varoittaa sitä laumaa myös, että nyt kannattaa olla varovainen. Eli tämä on semmoista, niin kuin melkein jopa menee ihan sen niin kuin biologiseen tämä kauhun laji. Mutta täytyy muistaa, että tuossa Hitchcockin elokuvassakin tämä on yksi niitä harvoja shokkikohtia siinä elokuvassa. Kaikki muu on tunnelmaa, tunnelman rakentamista, ja se, miten tähän kohtaukseen mennään, on äärimmäisen nerokkaasti ja hienovaraisesti rakennettu. Eli kauhu genre, sekä kirjallisuus että elokuva, se on myös tätä. Eli tämmöistä tunnelmaa, jossa on jopa jotain surumielistä. Siinä on joku uhkan tuntu ja joku semmoinen ehkä pikkusen ahdistava menetetyn tuntu. Mutta että jos ajatellaan, että mistä kauhukirjallisuus lähti niin kuin omana lajinaan, sehän on ollut osa kaikkea myyttejä ja kaikkea kirjallisuutta aina. Mutta se, että miten se niin kuin eriytyi, niin se eriytyi nimenomaan goottilaisen kirjallisuuden muodossa, jossa katsottiin just niitä keskiajan rappeutuneita raunioita, niitä mitä me luultiin, että me ollaan jätetty jo taakse. Ja huomattiin, että niin kuin kauhutarinassa usein on, ne liittyy siihen, että me luullaan, että jotain jäi taakse, ja että me pystyttiin jättämään jotain taakse, mutta itse asiassa ne menneet asiat kulkee meidän mukana. Tämähän toimii ihan henkilökohtaisella tasollakin. Eli monet sellaiset asiat, joista me haluttaisiin, että me oltaisiin päästy eroon ja voitaisiin unohtaa, niin ne jollain lailla on siellä mukana. Ja mä uskon, että tuossa on semmoinen aika syvä viisaus, että meidän tulee oppia käsittelemään asioita, ei yrittää sulkea niitä pois mielestä. Ja että kauhutarinassa jos ajattelee, että mikä siinä on optimistista ja mikä siinä on positiivista, niin kuin mä uskon, että kaikessa taiteessa, että sillä täytyy olla joku positiivinen, lopulta joku positiivinen funktio, niin mä uskon, että kauhutarinassa on se, että se kertoo meille, että vaikka meitä pelottaa, niin me kestetään se. Tämähän on usein semmoinen, mitä varsinkin nuoret kauhuelokuvan katsojat menee elokuvateatteriin ikään kuin testaamaan itseänsä. Että jos mä kestän tämän,
kääntämättä katsetta, niin mä oon jotenkin vahvempi ihminen. Tämä on aika niin mun mielestä silleen intuitiivinen, se on melkein semmoinen initiaatioriitin tunnelma. Mutta että niin, jos ajattelee, että mikä se kauhun, tässä on toinen vastaava esimerkki, eli kauhun tämmöisestä tunnelmallisesta, pahaenteisestä ja myös sit siitä niin kuin kauneudesta, mikä kauhutarinaan liittyy. Mielestäni nämä on hyviä niin kuin kuvallisia esimerkkejä siitä. Tehän mä esimerkiksi, mä nyt olen tämän lajityypin kanssa ollut niin kauan tekemisissä, että jos mä olettaisin, että mä pelkään, kun mä luen kauhuromaania, niin ei se tapahdu juuri koskaan. Mutta sen sijaan mä pidän siitä estetiikasta ja mä jotenkin se avaa mulle jotain asioita, se kauhutarinan estetiikka. Voitaisiin mennä ihan äkkiä läpi, että mitkä on, jos mä ajattelen kauhukirjailijana, että mitkä on semmoisia peruspalikoita, jotka toistuu. Eli kauhutarinoita voi saada monenlaisia ilmiasuja, mutta niin mä väitän, että suurimmassa osassa niistä, on, kun mennään tarpeeksi syvälle, niin siellä on ihan semmoisia perustyyppejä, joilla se kauhutarina yleensä rakennetaan. Eli vaikka mielikuvituksellisesti voi loihtia eri tyyppisiä asioita, jotka pelottaa tai jotka on kiehtovia, niin lopulta usein kauhutarinassa, joka on kuitenkin sillä lailla aika niin kuin perusasioiden kanssa pelaava lajityyppi, niin siellä mennään semmoisia, siellä on semmoisia tiettyjä niin kuin juurikuvia tai semmoisia isompia lokeroita, johon melkein kaikki kauhutarinat voi jakaa ihan muutamaan tyyppiin. Mä esittelen niistä nyt tässä muutaman. Ensimmäinen on tämmöinen, niin kuin tuossa otsikossakin oli jo, että niin tämmöinen peto, semmoinen saalistajahahmo. Ja mulla on nyt tässä kuvassa susi, mä en todellakaan ota kantaa mihinkään susikeskusteluun. Tässä ei ole kyse siitä. Mutta siis tämä, jos me, anteeksi, eikö se tullut? Ei tule edes viiveellä sitten. Joskus siinä hetki kestää. Ja sekunti, mä katon vielä. Se ei lähtenyt jakaa. Olisiko nyt? Yes. Nyt näkyy koko kuva, joo. Eli jos, voisi ajatella, että jos taas, jos me illalla kävellään jossakin ja on jo kadut tyhjiä ja sitten siellä yhtäkkiä olisi tämmöinen näky, niin se on jänne juttu, että tämä on siinä mielessä ihan niin kuin universaalia kieltä, että jos saalistaja näyttää hampaat, niin kaikki ihmiset, lukuun ottamatta jotain ihan semmoisia, joilla on ehkä joku epätyypillisyys aivorakenteessa, niin me tajutaan heti, mitä tämä sanoo. Eli meidän reaktio tällaiseen niin kuin saalistajahahmoon on aika automaattinen. Ja silloinhan voisi ajatella, että kauhutarinassa tämä on toimiva, että me laitetaan vaan aina sinne joku tämmöinen peto, jolla on torahampaat ja tietynlainen katse, että se on se, mikä toimii. Mutta itse asiassa kauhutarina tekee nämä asiat yleensä mielenkiintoisemmiksi. Et jos me mietitään vaikka klassikkoa Draculaa, niin siinähän on tämä saalistajahahmo, mutta se kiehtovuus tulee siitä, että se onkin ihminen. Mikä on tämmöinen, tietysti jos ajattelee ihan jopa jotain uskontoja ja muita, niin niissähän se lopulta se paholainen tai se paha, niin sen sanotaankin, että se on meissä ihmisissä. Ja kauhutarinahan luo tämän ihan näissä perusteoksissa. Tästä meillä on onneksi suomalainenkin esimerkki. No, vai onko Aino Kallas sitten virolainen, tästä voidaan keskustella. Mutta joka tapauksessa tämmöinen meidän niin kuin kirjallisuuden kaanoniin laskettava teos Suden morsian, joka on ihmissusitarina, niin siinä on myös se saalista ja se peto, se mitä me niin kuin vaistomaisesti pelätään, niin se kiehtovuus tuleekin siitä, että se on ihminen. Ja tämä on semmoinen, mitä kauhutarina usein tekee. Eli se, onhan näitä tarinoita, joissa on vaan jotain petoja, jotka jahtaa ihmisiä, mutta ne on aika pinnallisia yleensä. Että se syvyys tulee siitä, että me nähdään, että meissä ihmisissä itsessä on se kauhun lähde. Toki on myös sitten tämmöisiä, mihinkä ilmeisesti meillä on vähän niin kuin lajityypillinen semmoinen, että me jaetaan se lajina, että me jollain lailla vähän niin kuin reagoidaan käärmeen
liikkeeseen esimerkiksi. Ja sitten hyönteisiin sillä lailla, että isot hyönteiset tai sitten semmoiset, jos on paljon hyönteisiä jossain, niin me ilmeisesti, mä en tietenkään ole näissä niin kuin mikään asiantuntija, mutta että näin olen lukenut, että meillä on tämmöisiä niin kuin vaistomaisia lajityypillisiä reaktioita siihen. Mutta siinäkin kauhutarina sitten ei tyydy siihen, että se nyt käsittelisi vaan käärmeitä tai hämähäkkejä tai mitä ihme muuraisia tai muuta, vaan kauhutarinoissahan näistä sitten tehdään tällaisia synteesejä. Et nyt jos katsoo tämmöistä kuvaa, niin siinä on ne hampaat, mitkä oli sillä sudella, mutta siinä on myös jotain mateliaa ja mitä tuolla takana viuhukaan, niin näyttää hyönteismäisiltä ehkä vähän. Siinä on jotain myös sitä sellaisen niin kuin hämähäkin tai jonkun tämmöisen luonnetta. Ja nämä voi ajatella, että meillä on, tätä on tapahtunut ihmiskunnan historian läpi, että niin kuin lohikäärmeet esimerkiksi on semmoisia, joissa yhdistyy montaa ihmistä niin kuin pelottavaa hahmoa. Ja näistä ei ehkä, jos ajattelee, että mikä nyt kauhutarinassa voisi olla semmoinen, olisi hyvä esimerkki tästä, niin Lovecraft, ihan tällainen klassikko kauhukirjailija, niin hänen tarinoissaan usein se hirviö on kaikkea mahdollista. Siellä on lonkeroa, siellä on vähän kalamaisuutta, siellä on jotain hyönteismäistä, mutta sitten Lovecraft vetää sen vielä pidemmälle. Eli Lovecraftin tarinoita ei ole tehty elokuviksi luultavasti sen takia, että Lovecraftilla se hirviö on lopulta käsittämätön. Eli ne ihmiset, jotka näkee sen, niin siinä on näiden tyypillisten tällaisten tunnistettavien ihmistä uhkaavien olentoja lisäksi, siinä on jotain, mitä ei voi kuvailla. Eli se ikään kuin ylittää meidän käsityskyvyn, mikä on ollut varmaan. Lauri Lattu on tehnyt näitä Lovecraftin tarinoita, suomentanut uudestaan ja laittanut kaiken maailman alaviitteitä kaikki sinne, tehnyt todella huolellista työtä, että sitä kannattaa kokeilla. Mutta kyllä noi ihan jalava julkaiseva Kuiskaus pimeässä, nekin tarinat toimii todella hyvin. Sitten muuta. Lauma. Eli me ihmisethän ollaan pohjimmiltaan tosiaan laumaeläimiä. Ja voisi ajatella, että se lauma ja se, että meidän ympärillä on muita ihmisiä, niin sehän on meidän niin kuin turvan lähde. Ja me itse asiassa siinä ollaan taas lähellä ihan muita kädellisiä. Eli tässähän voisi ajatella, että nämä ehkä näkee jotain vähän pelottavaa. Niin sitten ne menee tuollaiseksi sumpuksi, jossa ne hakee toisistaan turvaa. Mutta että kauhutarina nostaa esiin sen puolen siitä laumasta, mikä me kaikki kyllä tunnistetaan. Eli se lauma, joka on yleensä se turvanlähde, niin se voi muuttua myös tämmöiseksi. Eli me kyllä kaikki tiedetään se tunne, että me ollaan jossain ihmisten keskellä. Sitten tapahtuu jotain, mikä saa kaikki muut ihmiset kääntämään katseensa meihin. Eli tämä tunnehan on meille tuttu ja silloin meillä jokaisella pikkusen lähtee adrenaliini virtaamaan, että mistä nyt pitää olla tarkkana, kun se lauma alkaakin tuijottaa meitä. Ja kauhutarinat toistaa. Ja tämä on esimerkiksi semmoinen, minkä mä tiedän siitä, että jos menee esiintymään johonkin. Nyt olen etänä, niin sitten ei tule samalla lailla, kun mä enää yleisöä. Mutta se, että kun menee yleisön eteen, niin ne ensimmäiset hetket saattaa olla semmoisia, missä pitää niin kuin skarpata, että hetkinen, mun täytyy nyt jotenkin sietää se, että iso ihmisjoukko katsoo just mua, että nyt pitää olla kieli keskellä suuta. Ja tämä on semmoinen, mikä niinku esiintymiskammoiset ihmiset tunnistaa tämän todella hyvin. Et siinäkin ollaan tekemisissä ihan tämmöisen meidän peruspiirteen kanssa. Ja kauhutarinat sitä käsittelee ja auttaa ehkä meitä myös käsittelemään sitä puolta, siitä meidän niinku ihmisyhteisöstä, joka pitäisi olla periaatteessa meille niinku turvanlähde. Zombijutut on hyvä esimerkki siitä. Eli kaikki muut ihmiset muuttuu semmoisiksi saalistajamaisiksi, jotka yrittää syödä meidät. Tämä on niin kuin kauhutarinassa tälleen niin kuin aika konkreettiseksi tehdään se tunne, mikä meillä saattaa joskus olla. Varsinkin jos tuolla somessa vaikka joutuu silmätikuksi jostain asiasta, niin mä veikkaan, että tämä kuva voisi kuvata sellaisen ihmisen tunnelmaa, että sitten tuntuu, että kaikki ihmiset on nyt jahtaamassa mua ja mun kimpussa. Mä heitin tähän muutaman tämmöisen esimerkin, missä on tätä,
Richard Mathesonin klassikko Olen legenda on hyvä esimerkki siitä, että se on tämmöinen ainut ihminen, joka on jäljellä, tai sitten kaikki muut on muuttunut tämmöiseksi niin kuin vampyyrimäisiksi olennoiksi. Tuon romaanin nimi on ihan loistava, koska sen idea tulee selville vasta siellä lopussa. Mä en tietenkään sitä sano, mutta se kannattaa lukea. Tulilintu tässä kokoelma, laitan tämän sen takia, että tässä kokoelmassa on tuon Shirley Jacksonin semmoinen klassikko novelli, joka Amerikassa kai vieläkin koululaiset ihan lukee koulussa, Arpajaiset-niminen. Se oli mun mielestä suomeksi Lottery, se on alkukielellä, jossa on tämmöistä niin kuin kyläyhteisöstä kyse ja siitä, miten se kyläyhteisö kääntyy yksilöä vastaan. Vanha klassikko Rosemaryn painajainen, josta on tietysti tehnyt, Roman Polanski teki aikoinaan hyvin kirjalle uskollisen elokuvaversion. Siinä on taas tämmöinen kerrostalo, jossa raskaana oleva nainen alkaa yhtäkkiä ajatella, että nämä naapurit pelaa jotain peliä mua vastaan. Ja jopa oma aviomies on mukana jotenkin siinä pelissä. Eli tosi, tosi semmoinen painostava tunnelma, joka välittyy tosi hyvin siinä. Romaani on hyvä, mutta se elokuva on tosi aika uskollinen ja välittää mun mielestä hyvin sen saman tunnelman. Sitten, jos ajatellaan, että kauhutarina on myös semmoinen, että se usein käsittelee tabuaiheita. Että jos ajatellaan jo tuossa aikaisemmin, se saalistaja on aika yksinkertainen asia. Me kaikki ymmärretään heti, että siinä on jotain pahaa. Tuo lauma menee jo vähän monimutkaisempaan juttuun. Eli siinä meidän tosiaan pitää niinku tunnistaa, että se meidän niinku turvaa tuova yhteisöllisyys ja muu, että siinä on myös tämmöinen pimeä puoli. Siinä on jotain vähän niinku ahdistavaa. Mutta sitten mun mielestä todella tabualueelle mennään, kun kauhutarinat käsittelee perhettä. Ja siinä näkyykö toi kuva nyt? Jes. Eli perheessäkin on tämmöinen pimeä puoli. Että jos ajatellaan, että ensin tämä oli joku Googlesta vaan, että pisti perhe vai family, en muista, niin mitä sieltä ensimmäisenä jotain stockfotoa tuli. Eli tämmöinen, että tässä on nyt niinku perhe. Eli tämä ei mikään mun perhekäsitys, tämä on vaan... Niin kuin, että siinä on isä ja siinä on äiti ja sitten siinä on tässä kaksi lasta. Ja tämähän on myös se, niin kuin jos ajatellaan että tunnelmalta, että miten me ajatellaan ja miten me niin kuin oletetaan, että me ajatellaan, että perhe on tämmöinen iloinen yhteisö, jossa kaikilla on mukavaa ja kaikki tukevat koko ajan toisiaan ja niin edelleen. Mutta kyllä me kaikki tiedetään, että se ei ole koko totuus. Ja kauhutarina versio äidistä ja isästä voisi kuvallisesti olla jotain tällaista. Eli tuossa vasemmalla siinä on Psyko-elokuvasta jälleen kohtaus, jossa on tämmöinen arkkityyppinen paha äiti, joka mä tiedän, että se on todella toimiva hahmo jostain syystä, koska esimerkiksi siinä Kuokkamummo-romaanissa mun ei tarvitse kuin pikkusen vihjata tuon pahan äidin arkkityypin suuntaan, niin se aktivoi jotain ihmisten päässä aika nopeasti. Ja toisaalla on sitten tämä tämmöinen paha isä, toi Hohto-elokuvasta, eli Kubrickin versiosta, jossa on tietysti pohjalla Stephen Kingin klassikko Hohto, niin tämä tämmöinen paha isä, joka siinä elokuvassa, se palokirveen kanssa, oli toinen ase siinä romaanissa, mutta elokuvassa palokirveen kanssa jahtaa siellä hotellin käytävillä perhettään. Ja nämä on sellaisia, että tässä mennään tosi ahdistaviin asioihin, mutta jälleen kauhutarina varmasti auttaa meitä niin kuin käsittelemään tällaisia tunteita. Ja tämä on nyt tullut välikäden kautta. Mä kuuntelin tämmöisen, niin kuin psykologit keskusteli kauhusta. Ja siellä yksi sanoi, että usein esimerkiksi sellaiset ihmiset, joilla on jotain traumoja, niin he tuntee vetoa kauhutarinoihin. Ja luultavasti siinä on joku ihan terveellinen, että he niin kuin käsittelee omia asioitaan. Ja silloinkin totta kai tärkeää on se, että sillä on joku positiivinen vaikutus sillä kauhutarinalla. On myös sitten vielä tabumpi. Niin, no, tässä on nyt tietysti nämä romaanit, jotka oli noiden kahden äskeisen elokuvaversion kuvien takana. Eli Blochin Psyko ja Stephen Kingin Hohto. Sitten on vielä tämä kaikista pahin, anteeksi, että läväytin sen tuohon noin varoittamatta, mutta tuossa perheessähän on tietysti myös paha lapsi,
todella yleinen kauhutarina lähde. Ja tämä kuva on tuosta William Friedkinin Manaaja-elokuvasta, joka on tietysti kauhuelokuvan klassikko. Se romaani on mun mielestä, jos on elokuvaa ja romaania haluaa ja vertailla, niin se romaani on mun mielestä parempi ja hienovaraisempi. Mutta tämäkin on semmoinen, että eihän meidän pitäisi niinku lapseen liittää ikinä mitään pahaa. Mutta sielläkin me tiedetään, että siihen liittyy niinku lapseen liittyy kaikkea pelkoja ja joskus on niinku ahdistavia tunteita ja niin edelleen. Ja kauhutarina aika tällaisella niinku räävittömälläkin kuvastolla käsittelee just sitä. Ja antaa meille ehkä semmoisen jonkun pakoventtiilin tietynlaisille tuntemuksille. Eli tämä on se alkuperäinen romaani jonka jos joku on tuon elokuvaversion nähnyt, niin mä suosittelisin ehdottomasti tätä romaania. Tämä on todella ehkä niin kuin hienovaraisempi kuin se elokuva. Eli tuossa romaanissa se peruspointti ei ole se, että on riivaaja mun mielestäni. Se peruspointti on se, että siinä on päähenkilönä pappi, joka on menettämässä uskonsa. Ja siinä meidän ei tarvitse olla katolilaisia, että me ymmärretään se tunne. Me tiedetään kaikki, miltä tuntuu, kun me ollaan menettämässä uskomme. Eli se on se tunne, kun joku pohja, joku perus semmoinen energia ja positiivisuus ja se, mikä meitä vie eteenpäin ja joka auttaa meitä kestämään asioita, kun se alkaa rakoilla, niin se, me tunnistetaan niin kuin se kriisin syvyys, mikä silloin tulee. Ja tuossa romaanissa, kuinka sattuukaan, jos ihminen alkaa menettää uskonsa siihen, että vaikka siihen, että elämä pohjimmilta, että siinä on jotain mieltä ja että se on hyvä. Jos sä oot menettää sitä, niin sä oot yhtäkkiä vastakkain semmoisen nihilistisen, ehkä niin kuin kaoottisen kanssa, jota edustaa tämä riivattu lapsi siinä romaanissa. Eli se demoni puhuu sen lapsen kautta just semmoisia asioita, niin kuin, että se ikään kuin tärvelee kaiken kauniin, sanoo, että missään ei ole mitään järkeä. Ja tämä dialogi, tässä on tässä romaanissa pitkiä dialogeja tämän papin, uskonsa menettämässä olevan papin ja sitten tällaisen demonihahmon kanssa. Ja se, että minkä takia siitä tuli niin suosittu, niin sehän täytyy olla niin, että kyseessä ei ole tosiaan katolinen asetelma tai edes kristitty asetelma, vaan tämä on jotain semmoista, joka vetoaa meihin kaikkiin jollain tasolla, vaikka toi tapahtuu tuommoisessa niin kuin uskonnollisessa kontekstissa ja uskonnollisella logiikalla ja kuvastolla toi tarina. Eli toi on mun mielestä äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, miten kauhutarina parhaimmillaan menee todella syvällisiin asioihin. Ja tämä on mun mielestä sit myös semmoinen puoli, jossa kauhutarinoille ei anneta sitä tunnustusta useinkaan, mikä niille mun mielestä kuuluisi. Vaan se ajatellaan jotenkin, niin kuin toi koko Manaaja-kuviokin, se nähdään vaan jonain riivaajan tarinana. Ja että jotenkin niin kuin se yliluonnollisuus olisi siinä se koko pointti. Mutta että mun mielestä jokainen hyvä kauhutarina menee aina ihan syvimpien perusasioiden äärelle. Ja se mun mielestä kaikki nuo esimerkit, mitä mä tuossa annoin, ne tietysti niin kuin riippuu, jotkut noista niin kuin ei ole romaaneina ehkä yhtä hyviä, mutta että niiden se ydin on mun mielestä kaikissa toimiva. Oli sitten kyse sitä Kingin hohdosta tai Lovecraftista tai tosta William Peter Blattin tosta Manaaja-romaanista. Mutta mäpäs katson, mennäänkö me jo sitten. Joo, mä voisin tässä näyttää, että jos ajattelet tämä kauhu lajityyppinä, mä tuossa vähän alussa sanoinkin, että se ei ole niin kuin kauhean, Suomessa ei ole ollut sille oikein semmoista niin kuin vahvaa perinnettä, sille on olemassa perinne. Mutta, ja tämän on Juri Nummeliinit, ja itse asiassa tämä, kenen kirjoja tässä nyt on, kuvassa tämä Boris Hurtta, noin kaksi aiempaa, niin hänkin on niin kuin osoittanut ja kerännyt sitä traditiota, että siellä reunoilla on ollut tällaista niin kuin kauhukirjallisuutta hyvin pitkään. Esimerkiksi Valtari kirjoitti Christian Korppi nimellä Kuolleen silmät-nimisen kokoelman, joka on, mä kuulin, että se on tulossa
uusinta julkaisuna. Se on ollut tosi harvinainen, eli mä en tiedä, Valtari itse ilmeisesti vähän häpesi nuoruuden työtä. Tämmöinen muistikuva mulla siitä. Sitten ei mennyt saada mistään, että siitä joutuu maksaa todella paljon, jos halusi jostain divarista tai nettidivarista tai muualta sen ostaa. Mutta se on nyt tulossa uudelleen. Mutta tämmöisiä, tässä on nyt Boris Hurtta ja Karin Enonen, jotka on mulle ollut semmoisia, muistan teini-ikäisenä, kun luin kauhuromaaneja, ja sitten tuntui, että eikö näitä niin kuin Suomessa ole, niin Boris Hurtta ja Karin Enonen oli lähes ainoat, jotka piti jotenkin yllä sitä, että joo, että Suomessakin voi julkaista kauhukirjallisuutta. Boris Hurtta ikävä kyllä on nyt edesmennyt, eli hän kuoli tapaturmaisesti ihan hiljattain, mutta että niin, hän on ollut semmoinen grand old man, semmoinen, joka oli esimerkiksi aina kirjamessuilla ja jossain näissä Finkon tapahtumissa ja muualla semmoinen tietopankki ja jotenkin semmoinen todella sydämellinen ihminen myös, mutta edusti sellaisen niin kuin sillä tietämyksellä ja sillä niin kuin pitkällä historiallaan semmoista ikään kuin jatkuvuuden tuntoa, että oli todella surullinen, että hän ei ole enää joukossa, eikä ole myöskään Karin Enon, että hän on edes mennyt jo jonkun aikaa sitten. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, eli minä en ole ainut kauhukirjailija. Suomessa vaikka joskus tällaistakin kuulee, tietysti kun mä oon isolla kustantamolla, niin se voi olla, että mä oon niin silleen näkyvästi, mutta näitä on ollut aina olemassa. Tiina Raivaara on kirjoittanut kauhuromaaneja, nyt yhtäkkiä tämä Lotta-Liisa Juelsson Turusta on julkaissut. Mutta että nyt jos ajattelee, että on ihan, mitä hiljattain ihan juuri on tullut, niin esimerkiksi Akseli Heikkilä on VSO:lta julkaissut hiljainen vierasromani, joka on ihan tämmöinen jopa mun mielestä niin kuin 60-70-lukulainen, tällainen niin kuin kauhun kulta-ajan kaikuja tuova romaani. Ja sitten Lauri Lattu tältä Haamukustannukselta, sanon heti, että se on mun vaimon pyörittämä kustantamo, mutta tämä Lauri Latun Susiraja ilmestyi ihan juuri. Taitaa olla romaanin julkistaminen tuolla Itä-Suomessa, voi kun mä aina muistan, onko se nyt Joensuu vai Lappeenranta, missä Lauri Lattu asuu, mutta kumminkin siellä on nyt hänen kirjan julkistamisensa tänään. Eli tämä traditio on ollut siellä reunoilla, mutta ehkä se on jossain määrin nousemassa taas. Mä seuraan hirveästi kansainvälistä kirjallisuutta, tietysti vähän niin kuin jo ihan ammattisyistä, eli mä haluan olla vähän kartalla, mitä tapahtuu. Mä nyt heitin vaan tähän muutaman romaanin. All That's Lost, Ray Cluelin ihan loistava novellikokoelma. Ray Cluely on siis mun ihan suosikkeja novellisteista, mutta hyvin niin kuin marginaalinen hahmo, ikävä kyllä. Mutta siis laadullisesti joka ikinen kerta, kun mä luen jonkun sen novellin, mutta tuli iskee kirjailija kateus, joka on merkki siitä, eli kateus, jos kirjailija kadehtii jotain, kun se lukee toisen tekstiä, niin siinä on yleensä merkki siitä, että nyt ollaan jonkun hyvän kanssa tekemisissä. Olen tavannutkin Ray Cluelin ja ihan hänelle kasvatusten sanoin tämä. The Last House on Needless Street, Catriona Wardin loistava romaani, palkittiinkin monella tavalla. Nyt näkee, että tuossa on tuo Stephen Kingin suosituskin alareunassa, eli tässä on selkeästi niin kuin taas valtavirtaisempi kirjailija. Nerokkaasti rakennettu romaani, todella arvotuksellinen, ja sitten, mä en halua sanoa siitä mitään, koska se arvotuksellisuus nimenomaan liittyy tuohon romaaniin, mutta se käsittelee myös oikeasti vakavaa asiaa, ja sillä lailla, että se onnistuu olemaan puhdasvedinen kauhuromaani, puhdasvedinen mysteeri, joka vaikuttaa aluksi jopa surrealistiselta, mutta sitten asiat alkaa loksahdella paikoilleen. Sitten mä nyt otin tuohon ihan toista laitaa, Gone to See the Riverman. Mä en ole semmoisen väkivaltaisen splatterkauhun ystävä, mutta kun se tehdään hyvin, eli Christopher Trianon Gone to See the Riverman, aivan loistava romaani. Hyvin kompakti, hyvin brutaali, mutta siis jopa sillä lailla klassisella tavalla, jopa niin kuin kauniskin tarina. Ja toi oli mulle semmoinen, että myös semmoisessa kauhun lajissa, mistä mä en yleensä niin kauheasti pidä, niin hauskaa nähdä, että kun se tehdään hyvin, niin se toimii. Heitä tähän mun, se alussa mut esiteltiin Suomen Stephen Kinginä. Jos mä saisin valita, niin mä olisin Suomen Ramsey Campbell, mutta Ramsey Campbell ei tietenkään ole yhtä tunnettu kirjailija. Että hän on brittiläinen. Tuossa nyt vaan mä heitin yhden semmoisen, jotka, hän on ikämies jo 75
75 vai 76 ja julkaisi tämmöisen trilogian, joka voisi pitää jossain määrin vähän, siinä on semmoista niin kuin omaa elämäkerrallistakin juttua. Ja tässä mä joudun sitten leuhkiin, että mä tapasin hänet tänä keväänä, eli olin Britanniassa tämmöisessä Chilecon kaukirjallisuustapahtumassa ja siellä pääsin hänen kanssaan samaan kuvaan, mistä minkä pitäisi tietysti vaikka kehystää johonkin. Jos haluaa tutustua, nämä on ikävä kyllä paljolti sitä, että pitäisi lukea englanniksi, koska suomeksi käännetään niin auttamattoma vähän klassista kaukirjallisuutta. Mutta sitten toi, mä aikaisemmin jo mainitsinkin tuon Valancourt Book of World Horror Stories, jossa oli se mun yksi novelli. Niin sit on tullut myös kakkonen ja toivottavasti tulee kolmonen ja nelonen ja niin edelleen. Näiden idea on se, että näissä julkaistaan ei-englanninkielisessä maailmassa kirjoitettua kauhua. Ja se omituisuushan on se, että mä en esimerkiksi tiedä kielimuurista johtuen, mä en tiedä minkälaista kauhua kirjoitetaan Italiassa, Virossa, meidän ihan naapuristossa kakkososassa on virolainenkin novelli, Tsekeissä, Saksassa, kaikkialla Tanskassa. Niin et se, että Ruotsista mä nyt tiedän, kun mä pystyn kuitenkin niin kuin lukemaan ruotsiksi. Mutta niin, nämä on ollut siinä mielessä ihan mielettömän hieno teko tuolta Valancourt Booksilta, että me voidaan luoda tämän englannin kielen kautta, jota aika monet ymmärtää, niin myös yhteyksiä ja laajentaa vähän sitä mielikuvaa, että mitä täällä Euroopassa esimerkiksi naapurit tekee. Että se on tosi kummallista, että me ei tiedetä. Niin kuin, ja tämä on luonut ihan niin konkreettisia yhteyksiä meidän kirjailijoiden välillä täällä Euroopassa. Suomessa kauhukirjallisuutta julkaisee aika lailla enimmäkseen pienkustantamot. Eli tämä mun vaimon pyörittämä Haamukustannus, Osuuskumma, joka julkaisee kaikkea tällaista niin kuin spefiä, steampunkia, fantasiaa, kaikkea mahdollista, mutta myös kauhukirjallisuutta. Ja sitten Nysalor-kustannus, Matti Järvisen, tämmöinen kirjastoihminen, niin hänen pyörittämänsä kustantamo, joka on myös tuonut tällaisia niin kuin sekä klassikoita että sit, niin kuin uusia kotimaisia kirjailijoita. Sillä lailla jotenkin niin kuin paras valoihin, että sekin mun mielestä niin kuin laajentaa sitä ja niin kuin ehkä luo sekä niin kuin tuo niitä vanhoja esiin, että kertoo, että meillä on ollut tämmöistä traditiota, mutta sitten myös tuo uusia. Ja toi Haamukustannus julkaisee sekä lapsille, nuorille että aikuisille. Että tässä on niin kuin, ja Haamu keskittyy ehkä enemmän niin kuin nimenomaan sit kauhu- ja aavetarinoihin ja tämmöiseen, ja sitten just se, että siinä on kaikki ikäluokat mukana, että se on ehkä siinä erikoinen. Tässä rupeaa olemaan 45 minuuttia täynnä, niin mä esitän, vähän lopetan tämän mun esityksen tällaiseen kuvaan, eli tämä on nyt se sama tyttö, joka oli siinä Manaaja-elokuvan kuvassa, vähän maski päällä, tässähän on kuvaustauolla. Linda Blair, joka on siis nykyäänkin aktiivinen siellä sun täällä, eli on eläinsuojeluasioissa ja muualla, mutta että hänet niin parhaiten muistetaan nimenomaan tuosta Manaaja-jutusta. Ja siinä oli mun esitys. Mä voin vielä sit jotain tota niin hölöttää, mutta että onks mitään kysymyksiä tai kommentteja tullut mitään kautta? Kun saadaan mikki päälle, niin onnistuu. Kysymyksiä on tullut ainakin yksi tänne YouTuben puolelle, eli mikä omista kirjoista on kirjailijan oma suosikki ja miksi? Oi. Tässä voisi niinku ajatella sitä vähän kahta eri kautta. Tämä on siinä mielessä, mä usein yritän pikkusen vältellä tätä kysymystä sen takia, koska mä huomaan, että mun mielipide on aika lailla ristiriidassa sitten taas mun niinku lukijoiden mielipiteen kanssa. Mutta se, että uran alkupuolelta 2009 tuli semmoinen romaani kuin Käärinliinat. Se on mulle aika tärkeä, mutta tässä on aika lailla niinku henkilökohtaisia. Se sai kyllä Kalevi Jäntin palkinnon, eli kyllä se niinku sai hyvät kritiikit kaikkialla. Mutta se voi olla, että se ei ole niinku sit lajityyppi kirjallisuuden lukijoiden, niinku kauhukirjallisuuden lukijoiden suosikki. Mutta se on mulle tärkeä ehkä sen takia, että mä olin aikoinaan töissä psykiatrisessa sairaalassa kouluttamattomana hoitajana. Sitä silloin se oli vielä mahdollista valtion niin kuin mielisairaaloiksi kutsuttiin silloin. Niin
mä jotenkin siinä romaanissa pystyin ensimmäisen kerran käsittelemään semmoisella noin 10 vuoden viiveellä niitä kokemuksia. Eli mä huomasin, että mä olin yrittänyt kirjoittaa aiheesta monta kertaa, mutta mulla oli joku semmoinen suojamuuri päällä, mikä piti siinä ympäristössä ehkä luoda, koska siellä oli nimenomaan niin kuin vakavia tapauksia ja rikoksen tehneitä potilaita ja sitten semmoisia niin kuin aika rankkoja juttuja, että mä varmaan nuorena miehenä jouduin ne jotenkin niin kuin blokkaamaan ja käsittelemään niitä semmoisen jonkun roolin kautta. Mutta tuossa romaanissa mä sitten pääsin niin kuin sitä roolista pois ja mä menin jotenkin tuntui, että suoraan niihin asioihin. Eli se on mulle tärkeä. Ja sitten siihen liittyy tietysti ihan tämmöisen niin kuin kirjailijan uran kannalta tärkeä juttu, että mun ensimmäinen romaani isolta kustantamolta Tammelta oli Itsevalaisevat. Se sai hyviä arvioita kaikkialla, mutta sitten siitä ilmestyi Helsingin Sanomissa hirveän negatiivinen arvio. Ja tuohon maailman aikaan tämä oli vielä todella merkittävä kolaus. Eli Suomessa, lue kiitos, tämä maailma on vähän menossa pois. Suomessa oli silloin vielä se semmoinen tilanne, että Hesari niin kuin päätti, mikä on hyvää ja mikä huonoa. Tämä oli varmaan kaikissa taiteilla. Voi olla, että se on vieläkin niin kuin tietyissä kirjallisuuden lajeissa, esimerkiksi tällaisen niin kuin taideproosan suhteen, tai sitten jossain musiikissa tai kuvataiteessa, mä en tiedä, tai teatterissa, missä niin kuin Hesarin murskakritiikki tarkoittaa tyhjiä penkkejä siellä teatterissa, eli se vaikutus on todella, todella niin kuin suuri. Mutta että niin kuin silloin se huono kritiikki aiheutti mulle todella syvän kriisin. Mä olin just saanut isolta kustantamolta romaanin julki, ja sitten tuli tämä tämmöinen pommi, ja jotenkin musta tuntui, että se niin kuin olisi jotenkin sabotoitu se kirja nyt sitten, ja siitä ei tule mitään. Ja sitten mä lähdin kirjoittamaan tätä tokaa, eli tätä käärinliinöä, semmoisessa niin kuin verenmakusuussa. Eli jotenkin, niin kuin, mä en tiedä, tämä ei välttämättä ole realismia, mutta tämä oli se tunnelma, mikä mulla oli silloin. Että nyt mä oon vihdoinkin päässyt siihen, mitä mä oon aina halunnut, että mä saisin olla ammattikirjailija, mä saisin tehdä työkseni kirjallisuutta. Ja nyt se ikään kuin ammutaan alas. Ja se, että siinä on vaihtoehtona luovuttaa ja jotenkin niin kuin romahtaa tai lähteä muihin hommiin, tai sitten niin kuin ottaa niin kuin sellainen totaalinen uhma ja tehdä jotain semmoista niin, kuin, niin itsepäisesti ja jotenkin niin omaa visiota seuraten, että millään ei ole mitään väliä. Ja mä valitsin tämän toisen vaihtoehdon. Ja se kirjoitusprosessikin oli todella, että musta tuntui, että mua mennä seota pääsen kirjoittamisen aikana. Taisin kustantajalle silloin ilmoittaakin jossain vaiheessa, että me joudun pitää tästä vähän taukoa. Mielenkiintoista, että käsitellään vielä psykiatriseen sairaalaan liittyvää tarinaa, mutta tässä oli niin kuin monta asiaa, että mä käsittelin siinä semmoista asiaa, jota mä en ollut oikein pystynyt kirjallisesti käsittelemään, eli niitä kokemuksia siellä sairaalassa. Siinä ei tietenkään ole tosi juttuja, siis mä olen aika huolellisesti huolehtinut siitä, että esimerkiksi yhdenkään potilaan niin kuin, häntä ei tuoda mihinkään fiktioon niin kuin omana itsenään. Mun mielestä se on niin kuin moraalinen asia, joka oli mulle aika selvä. Mutta sitten siinä oli se puoli, ja sitten tämä tämmöinen kirjailijan ammattiin liittyvä, että okei, nyt päätetään, tuleeko susta yhtään mitään. Ja sitten kun se tokaromaani sai sen kasaan, niin mä muistan, kun se ilmestyi, niin mulla ei oikein mitään kuvaa, että mikä tämä oli. Mutta sitten se rupesi saamaan hyviä arvioita myös siellä Hesarissa, ja sitten siinä se sai vielä ton palkinnon, niin se musta tuntui, että mä jotenkin niin kuin, että se oli mulle joku semmoinen ratkaiseva kamppailu, että voi olla, että senkin takia tämä Kääriliinat romaani on mulle tärkeä. Toki sitten, jos mä ajattelen ihan vaan romaaneina, toi novellikokoelma, mä oon todella tyytyväinen siihen, siis siinä, että mä, joku semmoinen asia, jota mä olin lykännyt, eli se, mun piti julkaista se ton Kääriliinat romaanin jälkeen. Silloin mä muistan, että mä sanoin kustantajalle, että seuraavaksi tulee novellikokoelma. No siinä meni sitten yli 10 vuotta ennen kuin se tuli, eli mä huomasinkin, että se on vähän monimutkaisempi juttu. Eli siihen mä oon todella tyytyväinen. Sitten siellä on niin kuin Leväluhta-romaani, niin mä muistan, kun mä luin sen viimeisen vedoksen, niin mä ajattelin, että joo, tässä oli hyvä kauhutarina, jossa on tarpeeksi syvyyttä, mutta sitten siinä on jopa, mitä mä olin vähän niin kuin vältellyt, siinä on aika suoraan myös yliluonnollisia asioita. Ja sitten siinä on se semmoinen pirullinen huumorin
sävy, joka on mun mielestä hyvässä kauhutarinassa. Siinä on, vaikka siinä käsitellään vakavia asioita ja vaikka se on synkkää, niin se on se hienoinen karnevalismin häly kuuluu sieltä taustalta. Et se ei ole samalla lailla synkkää kuin esimerkiksi tämmöinen ihan kyökkirealismi. Et jos tuolle äkkiseltään pitäisi nostaa jotain, niin mä nyt heittäisin noin. Mutta se, että tässä on se ongelma, että mä en niinku mitään mun romaaneja, mä en niinku osaa silleen niinku kahta. Unikoiraromaani on todella pimeä. Et mä en vieläkään tiedä, että mitä mä ajattelin, kun mä tein sen. Mä veikkaan, että mä vein siinä semmoisen tietynlaisen surrealistisen sävy, joka ehkä lähti siitä käärinliinoista, niin torajyvien kautta sitten siihen unikoiraan. Mä vein sen niin pitkälle, kun se oli vietävissä. Sitten mä tajusin, että mun pitää pikkusen jämäköittää mun tarinoita, että niin pitää tulla hienoisen niin kuin perinteisempi kuvio, vaikka siellä säilyy se semmoinen arvotuksellisuus ja semmoinen, että kun mun tarinan lukee, niin usein on semmoinen olo, että asioita jäi ilmaan, että se tarina jotenkin niin kuin jatkuu viimeisen sivun jälkeen. Mutta että se oli semmoinen, että jos sanotaan, että mitään romaania mä en niin kuin ajattele, että pitäisi kirjoittaa uudestaan, tai että olipa huono, mutta että siinä unikoirassa mä tajusin, että siinä mä vein jonkun asian niin pitkälle, kun se oli vietävissä, ja sitten vaihdoin pikkusen kurssia. Eli noin nyt äkkiseltään tulee mieleen jonain tämmöisinä virstanpylväänä tai tärkeänä romaaneina tai muuta. Siistiä. Onko yleisöllä täällä paikan päällä kysyttävää? Hiljasta on. Eiköhän me vaan kiitetä kuule erittäin ajankohtaisestakin luennosta kauhukirjallisuuteen. Nythän on kauhukuu, Halloween on tulossa, niin tämä oli erittäin ajankohtaista. Ja mainitsit tuossa Virpi Hämeen Anttila, niin itse asiassa hän on tulossa meille sunnuntaina vieraaksi 3:00. Sanokaa terveisiä Virpille. Sanotaan, joten kauhuteemalla varmaan sielläkin vähän sen sivutaan jossain vaiheessa. Kysykää häneltä suosituksia Halloweeniksi, että minkälaisia klassisia kummitustarinoita kannattaa lukea. Se on, hän tuntee sen lajin. Mahtavaa. Oikein paljon kiitoksia sulle, Marko, tästä esiintymisestä, joka oli oikein hyvä näin etänäkin, toimii aivan loistavasti. Me jatketaan, kuulkaa, 3:00 Ville Kaarnakarin kanssa sotahistoriasta ja varsinkin sitä, että miten sitä sotahistoriaa käytetään kirjallisuudesta, Suomen sotahistoriaa nimenomaan. Olkaa silloin taas paikalla niin täällä livenä kuin siellä striimissäkin. Kiitos, Marko. Vaasasta kuittaan. Okei, moi moi.